2005 EM2, aikanaan junioreiden MM-pronssinainen, tyylikäs, elegantti luistelija. Kolmoislippi on kaunis, kevyt, upea. Vaikka merkille hyppyjen pyörimissuunta, se on hänellä myötäpäivänä, toisin kuin valtaosalla luistelijoista. Sitten yhdistelmä kolmois Lutz, kaksoistulppi, aivan upea. Ihanaa. Ja kaksois Axel, se on siinä. Toki todettava Susannankon kohdalla kaikki hypyt ensimmäiseen 50 sekuntiin. Mutta aivan upea. Tuo Axel jäi hieman matalaksi, mutta tämä alku oli toiveiden täyttymys. Ja vaikka yleisön kannustuksilta tuskin kuulee musiikkia, niin juuri tämä musiikki on se, joka tukee Susannaa minusta parhaiten. Huolellinen eteneminen piruetissa ja sitten vauhtia liukusarjaan. Kertakaikkisen hieno lyhyt ohjelma Susanna Pöykiöltä. Hän nousi sille tasolle, mitä uskallettiin varovasti odottaa, koska jo hänellä, jos kellään on ollut vaikeuksia matkan varrella. Vuoden 2005 EM-kisojen hopea nainen. Ja kuten näette, häneltä vaaditaan samanlaista venymistä kuin Lauralta ja uskotaan, että hänkin siihen pystyy. Susannalla on sellainen perusluistelutekniikka, että olisin valmis lyömään vetoa, että hän on maailman paras pehmeen, upea hyppääjä ja luistelija. Loistava alku, kolmen hypyn yhdistelmä. Hän vastaa Karolina Kostnerille. Lutz, tulppi, twitti. Mutta hän onneksi tuon tuupin tuohon perään hyppää. Kolmoisflippi jää kaksoiseksi. Harmittavia virheitä. Hänellä ei ole mitään syytä jättää näitä helpommiksi. Hänen tekniikkansa on hyvä. Kaksoisaksel.
Susanna on viimeistä edellinen luistelija, hänen jälkeensä vielä Venäjän Katariina Kerbolt. Lepistö johtaa, Kostner toisen. Susannan on vedettävä kiinni tämä salkko, jotta pistesaldoa saamme. Sen hän tekee. Kolmoistulppi aivan matalasti tuo lähtiä hieman vinossa, mutta kuitenkin kolmoistulppi. Hyvä Susanna. Taisteli, se oli taisteltu kyllä. Tulppi. Mutta toinen kolmoistulppi on jo huomattavasti korkeampi. Upea luistelu myös Susannalta tänään. Askelsarja. Sama toistuu kuin Laura Lepistö suorituksen jälkeen. Areenan 10 000-painen yleisö villiintyy. Susanna Pöykiö huipentaa suomalaisittain aivan upeasti tämän naisten vapaa-ohjelmakilpailun. Ja siinä toinen suomalainen jääprinsessa, jos on Laura Lepistön Euroopan mestaruus historiallinen, niin yhtä paljon historiaa on siinä, että kaksi suomalaisnaista nousee arvokisojen mitalikorokkeelle taitoluistelussa yhtä aikaa.